No niin, se on personal trainer Arttu Pakkanen. Tässä videossa käydään läpi niin kuin meidän rahan kokonaisuus, miten monipuolisesti hyvä kunto vaikuttaa meidän eri tavoitteisiin, miten lihaskunto tukee sen kestävyyttä ja painvastoin. Eli tosiaan, kolme perusjuttu. Eli me tarvitaan tarpeeksi liikkuvuutta, lihasvoimaa ja kestävyyttä. Tämä ja tämä kuvaa nyt meidän lihasta. Verisuoni kulkee tässä keskellä. Eli sieltä pääsee aineet vaihtumaan, viestintäaineet kulkee. Kun se on tuolla hyvässä kunnossa, ei ole liikaa kireyksiä ja tälleen, palaudutaan paremmin, jaksetaan paremmin arjessa, treeneissä. Sieltä pääsee ne energia- ja viestintäaineet virtaamaan hyvin siinä kehossa. Mutta sitten, jos meillä olisi huono liikkuvuus, esim. Lihaskireyksiä, lihas painaa verisuota kasaa. Se on muutenkin aika ohut. Nyt kun se on vielä ohempi, niin sen huonosti pääsee virtaamaan. Ja viestintäaineet ei palauduta niin hyvin. Harjoitukset ei kuule niin hyvin, eikä palauduta niissä harjoituksissa hyvin. Joten kehitys on hitaampaa, eikä jakseta arjessakaan niin hyvin. Me tarvitaan myös lihasvoimaa. Ja sitten pystytään hallitsemaan sit itse asentoa. Liikkuvuus toki siihen, että päässään siihen hyvään asentoon. Lihasvoimassa voidaan hallittaa sit asentoa hyvin. Päässään siihen turvallisesti asentoon. Esim. Tämä kaveri, tämä pystyy hyvin juoksemaan täällä. Hienosti piirretty juoksu ei. Keskivartalo, se tukee selkärankaa, että sinne ei luut ei hankaa toisiaan ja asento pysyy hyvänä. Pakara tukee täältä polvea, nilkan asentoa, ne pysyy hyvässä linjassa, ei tule kulumia, loukkaantumisia sen takia sun muuta. Sitten tämä toinen kaveri. Se nostelee jotain 4 kilon säkkiä ja kantelee sitä. Silloin taas pakara ja vatsalihakset tukemassa selkärankaa, kun se nostaa sit. Ja pakara tukee kävelyä, että se kantaa sen jonnekin. Näin ollen tarvitaan lihasvoimaa sekä näihin ulkoisiin kuormiin, että kun me harjoitellaan jotain. Esimerkiksi juoksuu. Tai sitten jossain joukkueurheilussa tulee paljon suunnanmuutoksia. Siinkin me tarvitaan lihaksi tukemaan tuota asentoa. Ja sitten kun meillä on lihasvoimaa, jos ihan kestävyyttä harjoitetaan, niin ne saadaan siitä harjoittelusta taloudellisempaa. Kun mennään siihen kestävyyspuolelle, nyt voi aloittaa taulu pois. Elikkä mä saadaan sieltä sydänlihaksesta enemmän kapasiteettia irti, kun me harjoitetaan sit kestävyyttä. Ja näin ollen jaksetaan arjessa paremmin. Ei ole työpäivän jälkeen jaksaa muutakin tehdä kuin makailla sohvalla. On se hyvä kestävyyspohja. Ja sitten se myös auttaa tänne lihasvoiman hankintaan. Palaudutaan niistä sarjoista paremmin sekä myös palaudutaan harjoituksista paremmin sekä nukutaan paremmin, kun on hyvä kapasiteetti sydämessä ja energiaa virtaa taloudellisesti ja jaksetaan kokonaisvaltaisesti paremmin. Hyvä, tämä video oli tässä. Jos haluat, käy mun nettisivuilla katsomassa, sieltä voi varata vähän tähän ilmaisen alkukartoitukseen. Voidaan katsoa, mitä sun kannattaisi sulle tehdä, että jaksaisit arjessa paremmin, pysyisit hyvässä kunnossa kokonaisvaltaisesti. Olisit terveempi ja voisit tehdä sitä, mitä huolta. Mutta ei muuta kuin seuraavaan kertaan.
Se on morjesta.